Millaiset verhot suunnittelisit tähän autotallinakin toimineeseen olohuoneeseen? Olohuoneessa on yhdellä seinällä 2 pientä ikkunaa, jotka ovat jäänne siltä ajalta, kun tämä olohuone oli vielä autotalli. Toisella seinällä, jossa ennen oli autotallin ovi, on nyt iso, melkein koko seinän mittainen ikkuna. Asiakas ei osannut ratkaista tätä itse, joten siksi hän kääntyi minun puoleeni. Minullapa on tähän nerokas ratkaisu. Mutta ennen kuin paljastan sen, niin kerron sinulle, miksi asiakkaan oma ratkaisu ei olisi millään voinut toimia. Asiakas suunnittelee olohuoneeseen uutta kalustejärjestystä, jossa televisio sijoittuisi seinälle vasempaan nurkkaan. Lisäksi hän oli ajatellut jonkinlaista hyllyä tai tasoa pienten ikkunoiden alle. Asiakkaan visio näyttäisi kutakuinkin tältä. Vaikka minun tehtäväni oli suunnitella vain uudet verhot, on minun ihan pakko ottaa kantaa myös kalustesijoitteluun. Pysy mukana, niin kerron sinulle miksi. Ensinnäkin pelkkä televisio seinällä näyttää vähän oudolta ja irralliselta. Televisio tarvitsee alleen huonekalun, joka niin sanotusti ankkuroi television. No tässä kohtaa törmätään ensimmäiseen ongelmaan verhojen suhteen. Olohuoneessa on korkeutta vain 240 senttiä, joten huone ei ole kovin korkea. Suorat pitkät sivuverhot olisi tällöin paras ratkaisu tähän huoneeseen. Niiden ansiosta tilaan tulisi nimittäin enemmän korkeuden tuntua. Mutta koska asiakas on ajatellut sijoittavansa television vasempaan nurkkaan, olisi pitkät verhot vain television edessä. Television ja sen alla olevan tason johdosta ei pitkät sivuverhot onnistuisi myöskään vasemmalla seinällä olevan ikkunan verhoiksi. Jos siis keskittyisin suunnittelussa vain verhoihin, enkä ottaisi ollenkaan kantaa asiakkaan suunnittelemaan kalustejärjestelyyn, niin silloin ainoa vaihtoehto tähän huoneeseen olisi verhokapat tai laskosverhot. Ne ei kuitenkaan toisi tähän tilaan mitään lisäarvoa. Ne madaltaisivat ja pienentäisivät tilaa vain entisestään, ja asiakas olisi todennäköisesti tyytymätön verhoihinsa ja koko huoneeseen ylipäätänsä. No mikäpä siis on tämä nerokas ratkaisuni? Ensinnäkin poistaisin ikkunoiden alle suunnitellun tason ja siirtäisin television ja sen alla olevan kalusteen keskemmälle seinää. Seuraavaksi lisäisin seinälle peilin ja peilin ympärille kehyksen. Koska ei ole tarkoitus tehdä mitään suurempaa remonttia, toimii peili tavallaan kolmantena ikkunana. Peilin tarkoitus on saada seinä näyttämään tasapainoisemmalta. Nyt tähän tilaan on mahdollista asentaa pitkät koko seinän mittaiset verhotangot ja pitkät sivuverhot, jotka saa tilan näyttämään korkeammalta. Lisätäänpä vielä muita korkeusvaikutelmaa lisääviä pystylinjoja, kuten esimerkiksi jalkalamppu ja korkea kasvi, ja sitten tasapainotetaan kokonaisuutta eri korkeudelle tulevilla somisteilla. Korkean kasvin ja jalkalampun tarkoituksena on viedä katsetta ylöspäin ja osin peittää matalien ikkunoiden vaakalinjaa. Vaakalinjat nimittäin saa tilan yleensä näyttämään todellista matalammalta. Sijoittamalla tämä korkea kasvi vähän peittämään peiliä ei myöskään ole niin ilmiselvää, että tämä ei olekaan ikkuna. Mitä tuumaat lopputuloksesta? Jos pohdit omia verhovalintojasi ja mietit, että mitä kaikkea olisi hyvä ottaa verhosuunnittelussa huomioon, niin käypä lataamassa maksuton verhosuunnittelun oppaani. Linkin oppaan lataamiseen löydät tästä alta.